Aloitellaan tässä päivän ensimmäisellä klinikalla. Mies, joka on varmasti kaikille tuttu, joka soittaa tällä hetkellä Agentsissa, Riku Niemi-orkesterissa ja kuka ties missä sadoissa eri kokoonpanoissa ja muualla. Eli ei muuta kuin lämpimät aplodit, Jari Kepa Kettunen. Tiko. Ja mahtavaa, että teidän tänä aamuvuorossa on näin paljon porukkaa. Tämä on aika hieno homma. Ja eiköhän me ihan ensin anneta tälle Daffille kuitenkin. Siellä on niinku just Tannisen Juha ja Mitsen Miri ja kaikkia muita. Anteeksi, kun en muista kaikkien nimiä tässä, ketkä on tehnyt niin älyttömän hienoa työtä tämän rumpuhomman eteen. Ja sitten niinku rumpalina aika mahtavaa, kun ajatellaan, että jos joku filli tökkii tai komppi ei kuule, niin voi soittaa aina suoraan sinne jäpälle, joka se on vetänyt. Kysyy, että miksi minä en nyt tätä hahmota. Eiköhän anneta vielä aplodit 25 vuotta täyttävälle Daffy. No näin. Ja sitten iso kiitos vielä kaikille näille näyttelijäpanijoille. Täällä on nyt erinomainen mahdollisuus teille tsekata kaikkia uutuustuotteita. Ja kiitos vielä kaikille näille systeemille, jotka on täällä meille esittelemässä vehkeitä. Ja Vielä tässä omasta puolestani, mulla on tämä Gretsch-homma ollut tapetilla tässä, me käydään äkkiä tämä kalusto läpi. Ja täällä on Eero Sonninen, nostitko Eero ylös? Eero voi kiusata, ehkä pieni aplodi kuitenkin olisi paikallaan, näin. Eero voi kiusata sitten näissä asioissa, kun jos tämä Gretsch-rompo kiinnostaa, niin sieltä löytyy viimeiset speksit sitten kaikkien värivaihtoehdot ja muut hinnastot. Juu, hän on kaveri, jota voi kiusata näissä asioissa. Kiitos siitä Keva Musicille tästä Gretsch-hommasta. Ja sitten soitin Laine, onkohan Lainen Tommi täällä vai onko se Tommi tuolla salin puolella hoitamassa? Juu, niin kiitos vielä soitin Laineelle. Tommin kautta tämä Gretsch-hommakin lähti aikoinaan liikkeelle. Plus paiste symbaalit, niillä minä olen soitellut viimeiset vuodet. Kiitos sinne kanssa. Ja sitten vielä Millbrook Music, jonka kautta on sitten ominut kapulat. Ja näitäkin tikkuja voi sitten käyttää käsissä, jos tuntuu siltä, niitä on täällä. Ja eipä tässä muuta, ruvetaan raapimaan. Ja nyt hyvät ystävät, tämä on tämmöinen, muutenhan mä tässä hepätän ja kolistelen niitä näitä painille menemään, että kysykää ihmeessä, jos on jotakin, mitä tulee mieleen, niin kysykää. Se on aina paljon helpompi sitten meikäläisenkin arpottaa, jos on hyviä kysymyksiä. Ja ei kannata arastella. Plus, että sitten vielä tosiaan, kun pyöritte tuolla noissa eri pisteissä siellä näette ammattiveikkoja pyörimässä, niin menkää ihme sanomaan päivää, ne ei pure. Ja voi jututtaa ja kannattaa jututtaa, nyt niitä saa nykästä heasta ja kysyä asioita. Hyvä. Ja eipä tässä muuta, mä syöksyn asiaan. Eli ajattelin puhua tämmöisestä, mikä on ollut itselle tärkeää aina, kun ajatellaan biisiä. Niin melodia on minulle ollut hirveän tärkeä aina. Jos on hyvä melodia, niin välttämättä tekstiäkään ei tarvitse, tosin tekstikin on tärkeä, siihen liittyen se rytmiikka ja sitten harmonia, tosin rummullehan se on haastavaa, toki tuleehan sieltä semmoistakin kamaa välillä, että kuuluu harmoniat ja muut, ja se tajuu tietysti, se pitäisi olla itsellään, mutta että rytmiikka ja tuo, ja sitten fraseeraus ja siihen liittyvät asiat, ja miten ne vaikuttaa sitten tähän tulkintaan, mitä nyt sitten soitetaankaan. Ja mä otan tuossa ensimmäisenä ihan pienen vispilästä. Vispilä on ystävä. Ei sitä tarvitse vierastaa siinä mielessä, eli sillä saa kaikenlaisia juttuja aikaan, niin tuommoinen ehkä niin kuin peruskomppeja ei voi ikinä ohittaa. Eli kaikki nuo ihan perusasiat voisi olla hyvä tsekata sitten jonkun ihmisen kanssa, joka on siihen perehtynyt, jos tuntuu, että itsellä on tarvetta tämmöiseen tarkistukseen. Mutta katsotaan tuosta esimerkiksi, ajatellaan, mitä on tullut vastaan, niin esimerkiksi tämmöinen tilanne piti soittaa, nyt on kaksi kertaa ollut tilanne, piti soittaa valmiitten luuppien päälle, ja siellä on niin paljon kamaa, että tuntui siltä, että hetkinen, että minnekä mä mahuun tuonne, että kun eihän tämä onnistu millään, ja yksi tuottaja sanoi, että se kuulosti täältä se raita.
Mä ajattelin, että bassari menee aika kiihkeästi, ei mahu ketään. Ja hän sanoi mulle, että kun tuplataan nuo niin kuin oikealla setillä, niin mä ajattelin, että kuule, nyt on kevät, mä alan tuplaamaan tuota, me ollaan jouluna vielä täällä. Eli selvisin puhumalla, laitettiin Vispilä-homma sinne käytiin, ja näin ollen Vispilä oli ystävä, muuten mä olisin siellä vieläkin. Eli tehtiin tämmöinen koneenmainen ratkaisu, demon sen nyt teille. Pari tämmöistä markan läpykkää. Haitsun päälle saatiin tämmöinen kummallinen köhnöttävä soundi. Ja koska tuon biisin komppi meni näin periaatteessa, tämä oli poljettu. En lähtenyt tuplaamaan sitä bassaria, jota todella oli siinä otossa hirvittävän monta kutia, hienoja kutia ja hyvällä kohti. Kaikki toimi hyvin, mutta ei meikäläisen soittamana takula olisi pelannut. Niin soitin sitten bassarin siihen Snaren kaveriksi ja Vispilöillä tämmöisen kiinnutuksen lainasin vähän Steve Gaddyltä. Vetäisin tämän tänne alas. Oikein kumia myöten kiinni tuonne ja saatiin tämmöinen kompi. Mä väitän, että näille ei ole tehty vielä kaikkea, mitä näillä voi tehdä. Ja kun puhutaan vielä melodioista ja muista, niin mä kuulen tuossa melodian. Ja sitten kun ajatellaan vielä päälliköitä, jotka teki asioita näin. Elikkä vaikka Philly Joe Jones, tämmönen kummallinen trioli, jossa ensimmäinen isku jää tuohon päälle, yksi, toinen pitäisi tää alas, kaksi, ja sitten vasta kolmas alas. Kuulen tässä viehättävä melodia, joka kuulostaa mukavalta virveltä, eli... Niin tästä sulasta on moniksi. Ja ajatellaan tommosia niin sanottuja junakomppeja kanssa, niin tommonen Nashville-tyyppinen homma, jossa basuri soitetaan yhtä lujaa melkein kuin se oikein, niin se on minusta vastustamaton. Se kun pannaan käänteen, niin kukaan ei pääse karkuun, se pysyy paikalla. Ai jumanka, mä unohdin jo tämän. Eli piti olla se Madonna-mikki, voihan ne. Tuo varmasti parhaamalla kohti just nyt. Elikkä tämmösiä junakomppeja pannaan tuohon, agents käyttää aika paljon tämmöistä, otetaan tuohon kaveriksi tuo tamburini tuohon haitsun päälle, ei mitään kummallista ja ihmeellistä, mutta se, että kun se saa paikalleen vaan pysymään, niin se on aika maagisen kuulolle, ei kuulostaisi tämmöiseltä. Se pysyy paikallaan, siinä ei tapahdu näennäisesti mitään, mutta siinä on kaikki. Ja tuleeko tästä Vispilä-hommasta, tulisiko kysymyksiä tai muuta tähän kohtaan? Vispilät on loppuun käsitelty. Okei, hyvä. Menemään eteenpäin. Voi kysyä sitä jälkeenpäinkin. Tässä oli vain tämmöinen kuva tästä asiasta. Tähän liittyy niin paljon muuta peruskompeihin ja muihin, puhutaan jatsmusiikista ja muustakin, mutta halusin tuoda tämän lattaripuolen ja muun, joka toimii näillä varsin mukavasti. Menenpä sitten eteenpäin. Puhuin tuosta melodiasta ja tämmöisestä tästä ajattelusta, ajatellaan rumpalina, niin en ole pitkiä aikoina käyttänyt metronomia. Esimerkiksi kun menen tuonne keikoille, niin jos minun täytyisi laskea tempoja, niin mä yritän opetella ne biisien B-osat tai sen kohan, missä on eniten tekstiä. Tämä voi olla monellekin tuttu, mutta että sitä kautta löytyy äkkiä se parhaiten se biisi juttu ja saa tempot ja muut kohdalle. Ja näin ollen se melodia ja siihen liittyvät fraseeraus plus sitten se tekstin määrä ja tämä niin määrää helposti ja se löytyy se tempokin näin niin kuin äkiimmin. Ja sitten ajatellaan, niin kuin, kun puhuin, että mikä se on hyvä filli, niin
Ajatellaan esimerkiksi, kuinka moni muistaa rumpalin Ringo Starr? Aika moni, mahtava. Eli minun mielestä pop-historian yksi merkittävimpiä rumpaleita ikinä. Niin siellä tapahtuu tämän tyyppistä asiaa, mutta käydään ennen sitä vielä tuo fraseerausasia. Eli minulla oli tuo New Orleans-homma on ollut hirveän tärkeä ja iso juttu, ja te olette varmaan nähneet Stanton Mooren DVD, jos semmoinen, tämä nimi kuulostaa vieralta tai muuta, niin kannattaa perehtyä. Siellä on niin kuin tämmöinen, minun mielestä tämmöinen peruspaketti, niin kuin, joka sieltää kaikki, mitä itse olen ainakin soittanut. Sieltä löytyy ihan kaikki, ja mitenkä paljon siihen kuuluukaan. Otetaan ne kolme, nopealla syötällä ne kolme asiaa. Eli siellä oli ensin niin sanottu second line, minulle se tarkoitti tätä. Tästähän oli minun mielestä Keltner, joka on taikuri Jim Keltner, joka kerta shokki, kun hän pyyhkäsee jotakin, niin sai aikaan nyt sitä melodiaa vielä. Sulla on neljä eri melodiaa yhtä aikaa. Bassari, virveli, haitsun suulla ja vielä tuo kupu. Eli kuulosti minun mielestä ihan järjettömän mukavalta. Plus tuo fraseeraus, joka on siis ilmiö, jota sanotaan Plain Between the Cracks, ilmiö, joka on siinä välimaastossa. Puhutaan sitä ihan kohta. Mutta second line meni Keltnerin soittamana suurin piirtein näin. Siinä meni second line ja minun mielestä svengas mahtavasti, kun siinä on tuo löysä tuommoinen triolin ja sen suoran välimaasto. Ja vielä sitten marssihomma ja parhaimmillaan mulle oli tämmöinen biisi kuin Black Mare, Bill Sims niminen kitaristi, artisti oli ilo ja kunnia soittaa hänen kanssa pari keikkaa. Niin siellä on myös mukavasti vielä tämä second line nelonen oli semmoinen käänteen tekevä kuti tuossa peruskompissa, niin sitten tavallaan vähän isommalla kaarella ajateltuna toistetaan sama kuvio kolme kertaa ja neljännellä se kääntyy. Eli kuulostaa tältä, marssihomma. Oikeastaan se, mihin meikäläinen jotenkin perustaa kaikki. Nuo kolme elementtiä, mutta miten paljon siihen kuuluukaan? Siinä soi vanha rock, soitettu vaikka Skiflemanit veti, ei ollut vielä Tomia veti bassoon reunaan, mutta esimerkiksi kuulet Hound Dog-kappale lähtisi vallattomasti liikkeelle ehkä näin. Tuo oikein käydä sen fraseerauksen. Ja joku sanoi, että sitä voi harjoitella. Väitän, että voi. Eli joka Iikka, pianistia myöten, vois harjoitella sen oikealla kädellä, että se ei niin kuin, saa sen ymmärryksen sitä juusta, mitä se rumpali puuhaa. Eli 2/8 iskua, ei tehdä niille mitään muuta, kun koitetaan soittaa ne alas tasaisena iskuna. Eli menisi näin. Pyritään soittamaan näin koko ajan. Ei tehdä mitään, että ruveta hakemaan sitä välimaastoa jostain. Soitetaan se näin. Mutta nähdään se vaiva. Saadaan tämmöinen kaari tähän iskuun. Nostetaan se jälkimmäinen 8 ilmassa tuohon viereen. Nostetaan se isku. Hitalla tempolla se pysyy vielä tasaisena ja 8, mutta auta armias, kun päästään vähän eteenpäin, niin alkaa se swingi löytyä. Eli ei tattadatta eikä tattadatta, vaan. Ja jopa hodari liikkuu, se aiheuttaa Kareen soittoystävän suupielen ja silloin ollaan jäljillä. Eli näissä kaikissa on siis ero. Näissä kaikissa, eli tasainen 8, jos meillä on sama komppi tasaisena 8, mä soitan kaikki nyt peräkkäin tasainen 8, se välimaasto ja trioli, hiuksen hieno ero, kuunnellaanpa ne vielä, eli
aika pienistä puhutaan, mutta niin monta aikakautta sisältyy näihin kaikkiin tämän jälkeen. Ajatellaan vaikka Jeff Porcaro, George Pootsi. Aina puhuttiin, että miten tasaisesti soittaa se haitsun. Okei, jos olisi tasan, niin sehän olisi kasio. Se kuulostaisi tältä. Tämä on tasan. Mutta Porcaro teki saman kuin Ringo minun mielestä. Siinä on tämmöinen pieni liike sivuttain. Ringo kun soitti tämän, niin ajateltiin, että okei, show-elementti. Show-elementti, ei mitään muuta. Mutta osa totuutta on tässä liikkeessä. Koska se toistuu tämä ilmiö tässä enemmän. Ja Porcaro teki minun mielestä saman, soitti tämän kompin tällä paraseerauksella. Eli tuo haitsu menee niin kuin kiinnuttaa vähän eestakaisin. Jos olisi ollut tasan, niin se on lähinnä sietämätön. Elikkä. Miten paljon sisältyy, monta aikakautta näin. Ja sitten ajatellaan vielä vähän taaksepäin, vaikka Hal Blaine, loistava rumpali Tijuana, Herb Albert Tijuana Brass hommaa, niin siellä niin kuin sanotaan jatsrumpaleille oikea käsi on se liidaava voima, niin samaten tuossa hommassa vielä kans, ja tuohon aikaan vielä Ringo ja muuten, Hal Blaine soitti todella nopeita tempoja tällä huiputuksella, ja näin meikäläinenkin pärjää ilman jännetuppitulehusta soittamalla ne tuolla pikkusella liikkeellä tuon kuvun kautta, eli kuulostaa tällä. Tempoja aikaa ja aika hyvä meininki, jos on semmoinen ilmava groove ja huomataan vielä, että oikea käsi on liidaavassa osasta, ei niinkään bassari ja virveli, oikee vie. Ja saa aika napakoita tempoja soitettua tällä pienellä huiputuksella. Se on hieno asia minun mielestä tuo. Ja sitten vielä kun puretaan vielä vähän sitten sinne Ringon suuntaan vielä pieni katsaus, niin ajatellaan vaikka biisiä All My Loving. Niin se komppi, ajatellaan, moni soittaa sen, ehkä ajattelee enemmän niin kuin sille kolmemuunteisena. Ringo kyllä veti aika suoraksi tuon haitsun. Ja ainoa kolmemuunteisuus oli siinä virvelissä, joka soittaa sen takapotkun vasta kakkosen ja nelosen jälkeen, niin kolmemuunteisena. Eli All My Loving kuulosti minusta tältä. Haitsu enemmän tätä. Jos me lähdettäisiin soittamaan sitä, niin siitähän tuli arveluttavasti ehkä enemmän humpahtavampi. Eli tämä villi nuoriso rockmusiikki väistyi sekunnissa taka-alalle. Eli miten paljon se on ollut merkitystä ja mitä se on tuonut tullessaan. Ja vielä Ringosta sen verran noista fillimaalimoista, puhutaan siitä sen verran pikaisesti vielä. Ensi biisi She Loves You. Kuinka moni muistaa She Loves You? Yeah. Aika moni muistaa, mahtava. Niin se ensimmäinen filli, moni ajatteli, että pöhkö, mikä pöhkö, mutta silloin kun rumpali onnistuu tai kuka tahansa onnistuu soittamaan semmoisen fillin, josta tulee osa sävellystä, niin onhan se nyt voitto, eikö niin? Jos onnistuu semmoisen tekemään, niin voidaan sanoa, että no niin, se oli siinä. Puumerikki on veistetty historian sivuille loputtomiksi ajoiksi. Eli She Loves You on eka filli, joka kuulostaa kaikessa jännittävyydessään fraseerattuna ja se vielä töksähtää näppärästi se lähtö, mutta ilman tätä se biisi ei lähde lentoon ikinä, ja kun se lähtee B-osalla vielä, niin se täytyy lähteä niin kuin sille kuin ohjus, niin miksi tuo filli on hyvä? Niin sitä on pitänyt miettiä, että jos ymmärretään sitten, kun ajatellaan taas melodian kautta, kun laulu, melodia lähtee tuohon päälle, pere pere pa pa pa, eli se on suora sekvenssi laulun alkavalle melodian rytmille. Ja tidi tidi pa pa pa, tosi luonteva. Ja soitapa tämän jälkeen, tiki tiki di pa pa pa, tai mitä tahansa, niin ei muuten lähe. Ei lähe B-lentoon. Eli näin ollen filli on osa sävellystä, sillä se polkastaa liikkeelle ja siitä se tunnetaan. Se biisi vielä se lähtee. Ja se lähtee komeasti. Eli näin ollen tuossa tapauksessa tuo melodia ja sille soitettu rytmi on niin kuin yhtä, ja miten tärkeä se on, että saadaan niin toimivaksi kuin se siinä esimerkiksi on. Ja näitä löytyy sitten muitakin, ja ajatellaan komppeja kanssa vielä, niin kuin, jos ajatellaan vaikka
Come Together ja muita, niin kyllä siinä selkeä melodinen linja minun mielestä on. Muistetaanko Come Together? Muistaako porukat? Hyvä. Ja mielenkiintoinen siinä on se, kaksi ensimmäistä on soitettu nätisti pelteihin, sitä ei välttämättä kuule, mutta niin siis suurin piirtein näin. Ja just väärin. Nämä söpöt, nuo pellit tuossa, niitä ei välttämättä kuule, mutta onneksi tämä nykyteknologia mahdollistaa sen, että saadaan turhat soittimet pois vastuksena pyörimistä ja pelkät rummut kuuluu, niin sieltä ne sitten löytyy. No, se oli vitsi. Eli, ja vielä siitä, palataan sen verran vielä siihen New Orleans-hommaan, niin on loistavia esimerkkejä, missä oli tuo Neville Brothers Järvenpäässä muutama vuosi sitten, niin se oli semmoinen biisi kuin Conga Square. Niin äsken mä soittelin silloin sitä Marssia, se oli Second Linea ja sitten hitto, sitähän jäi yksi osa pois. Näin se vaan vanhuus tulee kellokaulossa. Eli katsotaan vielä se kolmas elementti tähän, eli tämmöinen niin sanottu skeleton klave, missä on kaksi klavea päällekkäin. Oikein soittaa kaskaraa, bassari vetää vaan sitä 3-2 klavea etupuolta, ja semmoinen jyrkkä takapotku, vähän rumastikin soitettu, on hyväksi tälle asialle. Eli kuulostaisi tältä. Tämä kun kuulee, niin ei tarvii oikeastaan ihmettää, mistä ne krupa ja muut nappas pari ritsiä tuon krupaan. Ja tuosta sen verran grupasta muuten kanssa, sehän on lattiatuminen on aika tasajakoinen. Se ei olekaan vaan tuota on se fraseeraus enemmän sielläkin. Et sen takia se kulkee taas omalla lailla. Ja nyt tähän funk-hommaan sen verran, että Neville soitti semmoisen biisin kuin Conga Square, jossa mä kuulin nämä kaikki kolme New Orleans-elementtiä, aika näppärästikin oli ympätty. Tämmöinen funk-komppi. Melodia ja niitä vastaavia, niin kuin New Orleans pohjalta oli muun muassa Caddyn tuo 50 Ways, kaikki muistaa ehkä tämmöisen, muistako? Joo. Elikkä Five Stroke Rollia ja kaikkea, eli ja on tämä aika jyrkästi, kun ajatellaan taas niin kuin melodiana ja komppina jo, niin aika oleellinen osa sitä biisiä, että olisi vaikea kuvitella, että siinä olisi joku muu komppi esimerkiksi, että se on niin sävelletty siihen, että tiukasti se siellä on. Ilman sitä se ei ole se sama biisi. Ehkä. Ja tässäpä näitä ilmiöitä, mitä tuosta tuli mieleen. Olisiko joku rautainen kysymys? Tulisiko kellekään mieleen? Mitä tahansa, mikä liittyy rumpujen soittoon tässä kohtaa. Ei näy käsi ja pelottavaa hiljaisuus laskeutuu. Okei. Okay. Pedaalikysymys, joo. Mulla on ollut eli kysyttiin mikä pedaali minulla on, ja tässä mulla on nyt tämmönen, että mulla on niinku standit on tässä muutenkin, mulla on Yamahan standeja. Ja Yamahan pedaali, täällä on tämmönen ihan perusmalli, tuommoinen yksi ketju on, että jos tuplaketjua. Sitten muut pedaalit on, sitten mulla on Kamkon pedaaleja, ollut niitä vanhoja, mikä jotenkin minun jalan alle. Mä koitin noita pedaaleita, jossa on se rauta siinä alla, mutta mä en pärjännyt niille ollenkaan, kun on tietysti tottunut vuosikausia soittanut pedaaleja, jotka liikkuu joka suuntaan. Niin minun kontrollihan jos taivaan tuuliin, kun oli semmoinen oikein hyvä pedaali, jolla niin pitäisi polkea, niin sitten ei tullut kerta kaikkiaan, mitä mä en pärjännyt ollenkaan siinä. Mutta tuo Yamaha on ollut mulle hyvää tässä kohtaa. Tulis. Joo, kyllä mulla tuplapedaalikin oli jossain vaiheessa, treenasin sitä oikein sinnikkeesti ja hitsi vie, mutta on yhdelle levyllekin on soittanut sitä tuplapedaalia. Semmoinen kieli, josta tosin me leikittiin, tällä nyt ei pärjää mihinkään, mutta kun Fireball kuultiin eka kerran, muistatteko Purple Fireball-biisi, niin kato, ei ollut Iisalmessa käsitystä, että pitäisi olla kaksi vassarumpua ja olvin takana. Sitten ajattelin, että jotenkin se pitäisi toteuttaa,
niin sitten naama punaisena treenattiin, tämmöiseen päädyttiin. Hetki. Mutta sehän on niinku 3-4 minuutin päästä kramppi päällä, että ei siitä sitä, ei sitä sen enempää tullut, mutta kivahasta oli treenata. Se jäi siitä sen verran päälle, että sitä voi käyttää efektinä. Semmoisena se toimii sitten tuommoisena niin kuin ihan soittojuttuna. Sanotko jopa se käsiversio siitä, missä toisen hassarin tuommoista kädellä? Joo, eli kysyttiin tuosta samasta kompista. Joo, sitten tehtiin tämmöinen, jolla pystyttiin sitten jotenkin operoimaan. Niin kuin tuohan, tuo snarekuvio kuulostaa vähän niin kuin bossanovalta. Niin sitten soitettiin vaan toisella tomilla, soitettiin se toinen bassari, eli saatiin nyt sitten imitoitua Fireball Iisalmen nuorisotalolla jotenkin suoraksi, eli meni näin. Näin saatiin toinen bassari, kiitos. Ja tuokihan toimii verrattomasti, jos pitäisi soittaa niin kuin tuommoista stadion tyyppistä vaikka soolohommaa. Se toimi meikäläisen mittapuun mukaan oikein mukavasti, kun oltiin kaivarissa keikalla Maijasen Paven kanssa, niin suurin piirtein Paven sanoi, että lopeta nyt se herneiden puottelu, soita kunnolla. Eli sitten mentiin niin kuin tämän tyyppiseen toimintaan. Hyviä kysymyksiä, tulisiko vielä? Sieltäpä löytyi. Joo, tuli hyvä kysymys. Eli puhuttiin, että mitenkä tähän New Orleans-maailmaan on sotkeutunut, tai mistä on, onko tehty transkriptioita vai kuunneltu levyjä vai mitä. Vähän niin kuin sekä että. Eli tuossa on olemassa muutama kirja tästä aiheesta. Erinomainen kirjakin löytyy varmasti Fatserin hyllystä, löytyy New Orleans Drumming. Oikein hyvä kirja. Sitten siellä oli yksi semmoinen vaatimattoman näköinen vihko. Nyt häpeäkseni en muista, kenen tekemä. Se on semmoinen punavalkokantinen, ihan semmoinen pahvinen. Se tuli, joku kaveri toisen, mulle kerrottiin, että sinne kaveri toi tämmöisen kirjan itse henkilökohtaisesti myyntiin. Vaatimattoman näköinen kirja, mutta erinomaisia tarinoita sisältävä opus niin kuin tästä aiheesta. Plus sitten vielä, että niin kuin sanoit, niin oli mahdollisuus se Bill Simpsin kanssa soittaa, joka pohjaa bluesmies, mutta pohjaa kuitenkin siihen New Orleans-hommaan, niin kuin hänen toimintansa. Siellä oli esimerkiksi tuo Black Mare-biisi, ja silloin tuli tsekattua niin kuin sitten se biisi, siitä versiot ja sitten muutamia muita samantyylisiä, mitä siellä tapahtui. Ja, ja kyllä se, niin kuin se tavallaan se levyjen kanssa operointi näitä osin oli hirveän hyvä. Ja sitten kun niin kuin sanottu, tuo lajin homma on tuo pikkurumpujuttu on aika hyvä, että hyvä snare-tekniikka, niin sä saat sieltä niin kuin paljon irti niin kuin asioita, ja sitten ajatellaan tuommoisena niin kuin perushommana, että pikkurumpua soitetaan tänne aika lailla vähän toisella lailla, paljon, niin kuin ehkä jossakin tyylissä soitetaan paljon suoraviivaisella selkeällä soundilla, niin tässä haetaan sitä mäikinää ja poikinää, joka viittaa vähän tämmöiseen vanhempaan jazz-tyyliin kanssa. Eli virveli soitetaan ihan tänne reunoille, eli se virveli niin kuin on koko lailla äänessä silleen, koko sillä kirjolla, mitä siinä on, eli demoon sitä vähän. Jos me soitaisiin keskelle rumpua, se ei välttämättä ainakaan mulle ei ole niin puhutteleva kuin tuolla. Ja ajatellaan, tässä kuuluu tässä niin vanha niin Krupa ja Buddy Rich, erinomaisia pikkurummusoittajia ja moni muu toki, Louis Belsonia ja vaikka ketä jotka soitti tähän reunalle. Se kuulostaa aika villiltä jopa. Eli se löytyy tuommoinen väkivaltaisen mukava räpinä tuolta sivulta. Ihan tästä reunasta. Kapula on oikeastaan vaan, olisiko tuossa nyt 5 senttiä tai muuta, millä soitetaan tuonne reunalle, saadaan aika hyviä sävyjä. Plus, että sitten meillä New Orleans press rollit
oli oma juttusa. Siellä on niin kuin eri mittaista löytyjä eri tuota tiheyksistä. Minun mielestä ajatellaan ihan perus roll. Ja sitten neljäsosan mittainen. Ja vielä lyhyempi. Ja näitähän on kuultu Bill Stewart. Saa aika kivoja tuommoisia räpinöitä aikaan tuolla tuollaisella äkäisellä lyhyemmällä roolilla, joka puristetaan vaan tuosta kalvosta. Se on aika mukava kuulunut, mutta niin kuin pikkurumputekniikka olisi mitä parempi, niin sen otollisempaa on tuo New Orleans homma. Ja levyt, kaikki levyt mitä löytää, sen tyyppiset, niitä on hyvä soitella. Löytyy vanhempaa ja löytyy modernimpaa, Stanton Mooren bändit, Galactica ja muut. Niin sieltä löytyy hyviä tarinoita paljon. Ja kun meillä on tämä internet-aikakausi ollut jo vallalla aika paljon, niin sen info löytäminen on aika sujuvaa sieltä. Mutta yhtähän se ei poista, työ on tehtävä itse. Oliko tämä? Joo, seuraava kysymys. Muuttuuko nuo sävyt kovasti, kun laitetaan yksi tai kaksi perkussiirtistä siinä trompalin viereen, kun sehän on tyypillistä neljäpäätössä sun meininkin, sieltä vaikka mitä? Täytyy vetää takaisinpäin vai voiko antaa tulla noin? Hyvä kysymys. Eli kysyttiin, että jos tämmöinen New Orleans operointi on käynnissä, niin jos siihen lisätään perkkoja, niin muuttuuko se vai voiko vetää yhtä rehvakkaasti edelleen? Kyllä, jos siellä ollaan niin kuin jäljillä perkussioryhmän kanssa niin kuin siinä mielessä, että nämä äskeiset kolme elementtiä, siinä on aika paljon kamaa, kun ajatellaan, meillä on se marssi, second line ja sitten tuo tämä skeleton clave, jos ne on päällekkäin, niin se on hämmentävää, miten hyvin ne mahtuu päällekkäin. Se on tosi erikoista. Se tuommoinen määrä kamaa, mutta se istuu, jos olisi kolme settiä, ne voitaisiin koettaa. Ne istuu hirveän hyvin, se mahdollistaa kyllä aika paljon. Mutta toki tässä vaiheessa sitten otetaan se tämmöinen niin kuin musiikillinen oma näkemys kanssa tietysti mukaan niin kuin aina, että mitä enemmän on porukkaa, sitä vähemmän on tilaa soittaa. Että sieltä löytyy semmoinen mukava paikka. Jos on semmoinen fiilis, että kongarumpalilla on niin paljon asiaa, että sinne ei mahu, niin annetaan hänen toki kertoa tarinansa sitten sinne ja latastaa vasta sitten, kun on paikka. Tai päinvastoin. Että ehkä sitten kuitenkin se oma korva, niin kuin aina, on kuitenkin sitten kunniassaan sillä kohti. Mutta se oli hyvä kysymys, että aina se varmasti sitten kompromissia on. Mutta jos nuo elementit olisi niin kuin suurin piirtein tuota, mitä noissa kolmessa on, niin silloin se rytmiikka kyllä toimii, väittäisin. Se oli hyvä kysymys. Okei. Aika rientää, hyvät ystävät. Ja tässä on loistavia klinikoita. Tässä jatkuu. Seuraavassa meillä on ilo ja kunnia kuhtua sitten lavalle Ikis, meidän Ruotsista saapunut vieras, ja kuullaan terveiset sieltä. Mutta vielä tähän lopuksi, mä soitan teille tämmöisen pienen pökäleen, kun ajatellaan vielä kerran sitä kaikkea. Puhuttiin New Orleansista, puhuttiinpa mistä tahansa, sen lähtökohta on kuitenkin se Afrikka, minun mielestä. Se, mitä DNAssa roudattiin aikoinaan rannikolta toiselle, on sitten se, mitä me kuullaan tänä päivänä, sitten olipa sitten laji kuin laji, väittäisin. Tyylilaji, niin sitten lähtökohta oli siis tämä kaikessa kummallisessa, mukavassa ympäristössään kaksi tahtelijaa päällekkäin, eli kolme ja neljä. Ja tässä on hyvä treeni vielä tästä aiheesta, eli katsotaan tämä rytmin lähtökohta. Minun mielestä se menisi näin, eli pyritään soittamaan kolme ja neljä päällekkäin, ja yksinkertaisemmalla menisi niin, että bassarumpu soittaa neljään, haitsu kaksi ja neljä, ja oikean käden kuvio on tämmöinen kolmeen menevä sekvenssi, joka kuulostaa ta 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 ta. Tämä menisi koko ajan. Pa ta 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 ta. Ja basuri on sama juttu, mutta se aloittaa siltä kakkoselta. Pa pa ta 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 ta. Ja näin meillä olisi käsikopelolla soitettuna, jo siinä on se kaksi kolmosta päällekkäin, ja sitten jalat neljään. Eli kuulostaisi tältä. Nyt meni turvaverkkona näköjään neljäsosan haitsukin, mutta ei se mitään. Ja jos tähän pystyisi päälle laulamaan minkä tahansa melodian, laulu on vielä viides raaja tässä kohti, vaikka Naitin Tunisia, niin silloin oltaisiin jäljellä. Siinä meillä olisi hyvä tuommoinen treeni ja lähtökohta kaikille siitä, mitä me kuullaan ehkä
kuullaan ehkä tällä puolen, eli se DNA ja siihen sisältyvät asiat, ne löytyy siitä fraseerausta myöten, tuosta pökäleistä aika pitkälti. No niin, hyvät ystävät, seuraavaksi minulla on ilo ja kunnia kutsua tänne minulle rakkain laulusolisti. Ja me esitetään teille kappale, ja ehkä Minna kertoo vielä vasta tästä, miten tähän päädyttiin. Minna Lasanen, oletko hyvä? Hyvää huomenta. Tulin häiritsemään tätä rytmiklinikkaa tosin pyynnöstä aamutuimaan. Ja olen täällä siksi, että me ollaan keskusteltu Kepan kanssa kovin paljon siitä, että tai me ollaan tehty parikymmentä vuotta töitä yhdessä. Ja se, että rumpalin ja laulajan yhteistyö on minun mielestä kutakuinkin tärkeintä. Tosin jos saadaan basisti vielä mukaan, niin sehän on sitäkin riemukkaampaa. Mutta me jouduttiin tilanteeseen, missä oli äärimmäisen monta laulajaa, oli juhlat ja Kepa oli mukana kapuloineen. Ja sitten siinä vaiheessa, kun minun piti laulaa, niin kukaan ei enää pystynyt säestämään. Meillä oli silloin instrumenteilla, joten sanoin Kepalle, että nyt soitetaan tässä biisiä, lähdetään. Sitten mä olin vähän hämmästynyt, niin kuin hänkin siinä ulos mennessä takkia päälle, pistettiin silmät pyöreät, että mitäköhän tapahtui ja jotain tällaista. Silloin se oli vähän erilainen, koska meillä ei ollut kaikkia peliä ja vehkeitä eikä mikrofoneja käytössä, mutta tänään se on tällainen, se on joka kerta erilainen. No niin, hoidatko veli hyvä, Dela on päällä ja tämä laulumikin, tämä minun laulumikki oli komeasti sanottu, mutta siis minun tämä spiikkimikki kiinni, kiitos. That's got shallow, yes. Then that's not shallows. For the Bible says, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own. That's got his own. For the rich will get more, while the weak ones fail. Empty pockets don't ever make the grave. Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Oh, oh, money you got, lots of friends, crowded around. They don't come around no more. Rich relations keep crossed on red and such. You can help yourself, ooh, but don't take too much. Cause mama may have and your papa may. That's got his own, that's got his own. Thank you.
ski, past on rain and sunshine. You can help yourself, ooh, but don't take too much, 'cause mama may have papa may have, but God, God bless the child that's got his own, that's got his. Very own, his own. Oh. Kiitos. Minna Lasanen, hyvät ystävät. No niin, Kepa Kettunen, Minna Lasanen. Tuhannet kiitokset ja mahtava meininki. No niin, tässä vaiheessa pidetään Arabiasalissa pieni roudaustauko ennen Robert Higginsin klinikkaa, joka alkaa kello 12.45, ja Heikki Saaren klinikka sitten kello 14.30. Sillä välillä hyödyntäkää ravintolainen palvelu, siellä on lämmintä lounasta, lohikeittoa ja sämpylää ja muuta tällaista tarjolla. Kielkää messusastoilla, pitäkää lompakoistanne huolta.